Tuolla näyttäisi olevan vähän niin kuin vaaleammat meiningit. Mutta sitten kun lähdetään menemään tänne päin, onkin jo hieman synkemmät systeemit. Saattaa jossain vaiheessa jossain päin Suomea jyrähdellä. No tuolla on tosissaan vaaleampia pilviä. Kyllä. Torstain testi. Torstain testissä Mama Coop Chicken Flavor. Siinä on sitten valmistusohje. Avaa kansi osittain ja lisää mausteet kuppiin. Lisää kiehuvaa vettä kupin sisällä olevaan viivaan asti. Sulje kansi ja odota 3 minuuttia. Sekoita ja nauti herkullinen mama-ateria. Joo. Semmoiselle näyttää sitten sisältä. Ja tässä on todennäköisesti ne mausteet. Ja tämmöinen hieno haarukkakin tuli. Mitenköhän tämä nyt oikein toimii? Noin. Hahaha, perkule. Siinähän meillä on huarukka. Joo, sitten sitä vettä. Kiehuvaa sellaista. Ai niin. Tämäkin olisi ollut hyvä varmaan pistää tuonne sekaan. No, ei kai sillä nyt ole niin väliä, että missä vaiheessa sen sinne hilipassoo. Tuolla lailla. Äskenhän sitä pikkusen sekoitella. No, odotetaan nyt se 3 minuuttia. Nytpä on odotettu 3 minuuttia ja sekoitettu myöskin. Ja näin päin poikkein. Ei kun maistelemaan. Itämaista kananmakuista kuppinuudelia. Tuolle haarukalle kyllä täytyy antaa 1/5. Aivan berseestä. Ei tee mitään. En suosittele tämmöistä haarukkaa käytettäväksi. Kyllä. Ihan semmoset hyvä tuoksu täältä ainakin lähtee. Kuuluukohan tätä sitten juoda tätä lientä täältä kupista ihan. Vai mitenkä? Ei ole kokemusta tämmöisistä isoista aterioista. En kyllä ihan lähtisi kutsumaan tätä ateriaksi. Tuota. Ensi puraisun otettuani no, eihän tämä maksanut kun mitähän tää oli,
Pikkusen reippat euron. Olisiko ollut euro 20, euro 30 senttiä tai semmoista. Alle 2 euroa ja yli euron. Noin. Kuumaa. Eihän tämä nyt mikään semmoinen kauhean makuhermo ja hivelevä kokemus kylläkään ole. Tietenkin jos tämmöisiäkin 10 vetäisi naamariin, niin voisi ruveta ehkä jo nälkä vähän lähtemään. Mutta eihän tämmönen yksi kyllä ainakaan meikäläiseltä nälkää vie yhtään minnekään. Mikäs asia sillä rokilla on? Ootko sinä ulos menossa, ootko? Näetkö sinä ulos? Lähetkö ulos? Lähteekö se roki ulos? Niin, no niin. Pienoinen tauko ja jatketaanpas kohta. Mitähän mä nyt laittaisin sitten arvosanaksi tämmöiselle? En muuten kyllä olisi varmaan edes testannutkaan, mutta kun kerta pyydettiin, niin... niin. Kyllähän minä nyt sitten voin pienen... testivideon tehdä. Perkuleet on kuumaa. Kyllä se on semmonen juttu, että Mama Cup Chicken Flavor saa Galelta 2,5/5. En ehkä toista kertaa tule ostamaan. Ei tää nyt mitään älyttömän pahaa ole, mutta ei kyllä mitään ihan superhyvääkään. Ja en kyllä todellakaan kutsuisi tämmöistä purnukkaa ateriaksi. Pikemminkin semmoinen pieni. Huiko pala. Kyllä, 2/5 tämmöiselle tuotteelle. Saattaa olla, että tarvitsee tuossa tehdä vielä ihan jotain kunnon sapuskaakin. Tällä erää näihin kuviin ja tunnelmiin.